ykköstuulettimen laakeri pitäis vaihtaa. On toi kakkonen kitisee kanssa, pitää rasvata joka tapauksessa. Mm. Mä oon huomannut, että niin toi Koistinen se kikkailee kaikki vapaa-ajan. Kyllä. Tää on jatkunut nyt 4 vuotta yhteenmenoon. Ehkä yhtenä jouluna tunnin, missä siinä oli. Niin taisi olla. Vähän sitä vatta kitee. Varmaan. Mitä muuten luulet? Napsahtaakohan tää kohta? Tää pari viikkoa on niin hiljasta ollut, että kyllä tänään on pakko napsahtaa. Koistinen! Joo? Älä puhuta. Nyt muuten sattui kyllä Juhaa leuka. Kyllä.